Täällä sitä ollaan taas kauppahallissa, tamperelaisen kulinarismin ytimessä. Ajattelin esitellä teille yhden paikan. Maistellaan vähän juustoja ja jutellaan Eijan kanssa. Eija, 35 vuotta olette myynyt tässä tamperelaisille juustoja. Se on kyllä aika pitkä aika. Se on pitkä aika, kun sitä taaksepäin ajattelee, että voisi varmaan sanoa näin, että vähempi edessä kuin takana. Älä sano. Siinä on tullut nähtyä ihmisten juusto-ostoskäyttäytymistä aika lailla. Miten se on muuttunut tässä vuosien saatossa? Ollaan rohkeampia, ollaan kokeilunhaluisempia, ollaan juustotietoisia. Juustot kuuluu jokaiseen päivään. Kuuluuko juustot sulla jokaisen päivään? Kuuluu. Mitä juustoa sä oot syönyt tänään? Mä oon syönyt itse asiassa tuossa aamupalaksi tuommoista matrikaal-emmentaalia. Se on aika tämmönen lepponen, reikäinen, ihana emmentaali Ranskasta. Houkuttelevan näköinen. Maistetaan! Maistetaan, joo, tottahan toki. Mitäs suomalainen juustolakulttuuri? Se aivan huikea kehitys viime vuosina tapahtunut, niin kyllä, millä lailla se on näköinen? Siis valikoimat on lisääntynyt ja niiden kysyntämenekki on lisääntynyt ja kasvanut. Ja kun Suomessa on kuitenkin aika nuori juustohistoria 1800-luvun lopusta lähtien, kun sveitsiläiset juustomestarit tuli Suomeen ja opetti suomalaisille sitten juustonvalmistusta. Meillä on niin nuori juustohistoria, että se ei ole sen pidempi. Pirkanmaaltakin tulee vaikka mitä. Kyllä. Tuossa on noi Mouhijärven juustot. Kyllä. Monelle varmaan tutut. Mitäs siellä näyttää olevan sahtivilhoa sulla nyt tossa? Joo, se on sitä viimeisintä tuotekehitystä. Eli juusto, jonka kuorta juuston kypsymisen aikana pestään, harjataan paikallisen sahdinvalmistajan sahdilla. Sitten löytyy jotain sinihometta tästä läheltä, eikö? Kyllä. Almanin maatalousoppilaitos. Se on vajaa 10 kilometriä. Lehmät laiduntaa siellä kesäaikaa pelloilla ja näin komeita juustoa sitten syntyy niiden maidosta. Joo. Ja yksi, minkä haluaisin nostaa, on tämä metsuri. Metsuri. Joo. Metsuri on punahuumejuusto. Eli on hyvä syödä ihan tämmöisenään. Itse mä laitan sen sillä tapaa, että pata, juusto sinne ja uuniin about 20 minuuttia, 30 minuuttia, uuni 200 astetta. Sitten se sieltä kaivetaan lusikalla ihanan maalaisleivän päälle tai perunoiden ja kasvisten päälle. Yksi niitä iloista aina kun tulee tänne, niin täällä saa maistiaisia. Niin saa. Se vaan kuuluu tähän meidän palvelutiskijuttuun. Että mä inhoon itse ajatusta siitä, että mun pitäisi myydä jollekin vaan tästä ihan niin kuin paketti. Mutta se, että sä voit antaa siitä asiakkaalle maistiaisen, sä voit jotain kertoa. Kyllä, ja aika nopeasti sä opit tunteen asiakkaat ja tarjoan niille tästä valtavasta valikoimasta just sitä hänelle sopivaa. Kyllä, se on sen asiakkaan etu, että hän on käynyt pitkän aikaa ja asioinut ja sitten mekin opitaan tämän asiakkaan juuston maku ja aina kun tulee uutuuksia, niin hei, tässä on sulle sopiva juusto. Kyllä. Näin se menee. Eli te tykkäätte teidän asiakkaista? Ihan, me rakastetaan ja me palvotaan. Kiitos Eija. Vähän niin kuin aika fiiliksissä. Mä oon yleensä tolla puolen tiskiä ja niin tää on jopa vieläkin ihanampi tää maailma täältä katsottuna. Yksi kysymys vielä. Tosi vaikea, ellei mahdoton, mutta tekis silti mieli kysyä. Okay. Jos sun pitäisi valita yksi juusto. Pistit aika paha. Mutta jos se olisi tämän päivän valinta. Tänään, joo. Sovitaan niin. Se helpottaa vähän se. Mentäisikö Münsterillä? Kyllä.